tällä kerralla. Tää on kyllä aika mukavasti tuota pehmeä. Tuohan on täältä. Joo. Tässä on parempi. Ritva! Kukku! Mä oon niitä enemmänkin siellä vai kuinka? Juu. On, ihan on, kato nyt. Eihän näe se pappilaeläin. Kauniinkaan nimenomaan. Thank you.
korkeimmat. Niin. Kato toi maisema just tuolla on. Tässä ei tarvista luonnonvaurioitakaan tehdä siis niin. Hakkaamalla puita. Joo. Vaikka kyllä ne varmaan näitä kirinteitä tuhoaa jollain lailla. Niin. Kuluuhan ne siitä. Niin. Kahvijuontia tuossa iltateen. Niin, oltais kannettu se kahvinkeitin tänne. Niin. Kello 5 tee. Niin. Mikähän tuolla on? Niin, se on joku näkee. Siellä on joku. Täällä on vaan niinku jotenkin isompi hiontakivi olisi käynyt ja vähän kauemmin kuin siellä Norjan niin. Puolella. Aika. Joo. Ja tota... Sitä vihannesta mä en tiedä, tuliko sitä tuolla. Mä sanoin siihen vastasin, että mitä se laittaa, jos ei valmiina ole. Ei.